Moi, mä oon Aada. Ja moi, mä oon Helmi. Moi, mä oon Minja. Ja mä oon Anna ja tää on meidän kuukausi Maltalla vaihdossa. Me ollaan Linnasmäen opiston 3. vuoden lastenohjaaja-opiskelijoita ja me ollaan saatu mahdollisuus kuukauden pituiseen vaihtoon Maltalla Erasmus-nimisen hankkeen kautta. Nyt me kerrotaan meidän huomioita ja vinkkejä, joista olisi ollut meille hyötyä. Eli Malta on siis tosiaan saarivaltio, joka sijaitsee Välimerellä. Sitten lentoja varatessa kannattaa ottaa huomioon, että Suomesta ei tosiaan mene suoria lentoja Maltalle. Matkustus meillä toimi busseilla sekä takseilla. Helpoimpia ja luotettavimpia takseja Maltalla on Uber ja Bolt. Me asuttiin Maltalla San Juanissa, joten taksimatkat meillä oli lähinnä alle 10 euroa, lukuun ottamatta matkoja esimerkiksi toiselle puolelle saarta. Malta on yleisesti tosi turvallinen maa, yksi Euroopan turvallisimmista. Toki turistina on aina hyvä olla varovainen. Maltalla on käytössä eurot ja hintataso on Suomeen hiukan halvempi, mutta ei todellakaan iso ero. Ennen matkaa kannattaa varmistaa, että mukana on UK-adapteri, koska pistorasiat ovat täällä erilaisia. Ei paniikkia kumminkaan, jos unohtuu, koska niitä saa ostettua Maltaltakin läheisistä kaupoista. Jos haluaa shoppailla, niin kannattaa katsoa valmiiksi, missä kauppakeskukset sijaitsee. Meidän lemppari oli hieman kauempana oleva Shoreline Mall. Eli nyt ollaan tosiaan matkalla Vallettaan Easy Job Bridge-toimistolle, jossa me tavataan tämä meidän yhteyshenkilö ja sitten jotain palaverataan siellä, jutellaan käytänteistä ja sen semmoista. Elikkä fiilikset on ihan siis katossa täällä meillä. Veikkaan, että kaikkia jännittää aika paljon, koska nyt ei ole enää keinoa puhua suomea, vaan nyt on pakko vääntää englantia loppumatka. Moi. Moi. Ada ja Helmi lähti. Me jäätiin. Nyt me ollaan jossain parkkialueella. Tuossa on toi meidän kyyti tuossa siinä toisella puolella, me ei sinne jääty nyt sitten istuskelemaan. Tukehtumaan. Me pidetään tämmöistä vlogia nyt. Jep. Matka jatkuu. Fiilikset äskeisestä palaverista ovat? Aina mitään sanomattomat. Pakko sanoa, että hirveästi mitään uutta ei tullut. Mä sanoin, että me ei oikein saatu tosta hirveästi irti muuta kuin minä ja Minja vesilasit. Vesilasit saatiin. Ilmasta vettä oli. Ilmasta vettä oli ja oli hyvä vettä. Oli ihan ok vesi, joo. Tässä kohtaa me saatiin meidän valmiiksi ostetut bussikortit. Hinta niillä oli noin 28 euroa, eikä se tarvii myöhemmin enää ladata. Kortit oli hyödyllisiä ja päästiin näkemään koko maata niiden avulla. Ekan päivän fiiliksiä. Eli ensimmäinen työpäivä on nyt saatu päätökseen. Fiilikset on hyvät. Bussimatkat oli aika rankkoja. Tuli shokkina, miten sekavaa liikennettä se on. Ryhmä oli kiva. Aikuiset oli mukavia. Suomen päiväkotiin verrattuna tosi erilaiset käytänteet. Mutta muuten ihan jees. Moi, tää on mun ja Aadan toinen päivä täällä töissä ja me halutaan kertoa vähän, että millaista meidän työpaikassa on. Eli mun ryhmässä on 1-2-vuotiaat lapset ja me harjoitellaan tällä hetkellä tosi paljon tunnetiloja ja harjoitellaan kuivaksi oppimista. Mun ryhmässä on 16 lasta ja ne on 2-3-vuotiaita. Aiheet, mitkä meidän ryhmässä on tällä hetkellä tosi paljon pinnalla, on muun muassa numerot ja värit ja sellaiset kaveritaidot, että miten ollaan kiva kaveri toiselle. Eli Suomen ja Maltan päiväkotikulttuuri on tosi erilainen, mutta mä ja Aada ollaan tuomassa Suomen kulttuuria tänne Maltan päiväkoteihin, että ehkä he voi oppia meidän päiväkotikulttuurista jotain. Valletasta sekä St. Julianista löytyy todella paljon tekemistä, joissa me käytiin usein. Kalle olle, kukkulalle. Ravintoloissa ruuat maksaa 4 hengeltä noin 70-80 euroa. Tuo olisi tyhjä vai? Joo, koska mun mielestä etukeno on aliarvostettu. Kannattaa kuitenkin olla tarkkana mitä syö. Ka-ciao! Ja ka-ciao! Tän takia Helmi ja Anna oli muutamat työpäivät pois.
Muutaman päivän jälkeen kaikki olivat kuitenkin työkunnossa. Bussit Maltalla on aika epäluotettavia, jonka takia Minja ja Anna oli aina tunti ennen töiden alkamista päiväkodin läheisessä puistossa, josta näki lentokoneiden nousut ja laskut. Meidät oli sijoitettu 2 eri päiväkotiin. Aare ja Helmi olivat Samsam-nimisessä päiväkodissa, kun taas Anna ja Minja olivat San Luigi-nimisessä päiväkodissa. Mentiin kaikki bussilla töihin sekä kaikkien aamuun kuului kauppareissu ja kävely päiväkodille. Tässä vielä pieniä loppuinfoja. Bussiaikataulut näkee parhaiten Google Mapsista. Vettä ei saa juoda hanasta, eli vesi pitää ostaa kaupasta. Pidemmän majoittumisen aikana kannattaa varmistaa, että asunnosta löytyy imuri, pesukone sekä ilmastointi. Kiitos kun katsoit. Tässä oli meidän matka Maltalle. Toivottavasti säkin innostuisit lähtemään. Moikka!